Ystävät, ja tervetuloa ne, jotka eivät olleet aikaisemmin täällä. Aloitetaan illan ohjelma ja tänään illan päättää mielenkiintoinen vieras, Kostja Jusak. Ja hän on ollut meidän tilaisuuksissa aikaisemminkin. Hän on huippusuosittu esiintyjä tuolla netin puolella sitten erilaisissa medioissa. Pieni esittely joka tapauksessa Kosjasta. Tällä hetkellä Kosja asuu Suomessa, tai itse asiassa on ollut viimeiset varmaan 4 vuotta. You've been here for about 4 years in Finland. 5 years. 5 years. 5 years, joo. 5 vuotta. Joo, Kosja on syntynyt Puolassa ja hän puhuu sujuvasti useita kieliä. Hän on asunut USAssa, Australiassa, Espanjassa, opiskellut uskontotieteitä Australiassa, Queenslandin yliopistossa. Maailmanlaajuisesti Kosja on tullut tunnetuksi YouTube-kanaviltaan Agencia Cosmica, espanjankielinen, ja sitten Cosmic Agency, joka on englanninkielinen. Sieltä löytyy ihan valtava määrä erittäin mielenkiintoisia videoita. Ja jos joku ei muista tai tiedä web-sivua, niin www.svaru.org. Eli Svaru kirjoitetaan SWARU.org. Ne on englanninkielisiä tai joka osaa espanjaa, niin sieltä löytyy sitten espanjankielistä materiaalia. Hän on, siis Kosja on ollut lähes päivittäin yhteydessä Taiketään Playerin niin sen ET-sivilisaatioon tässä vuosien aikana. Siellä on ihan valtaisa määrä näitä videoita ja mielenkiintoisia, todella mielenkiintoisia videoita. Tällä hetkellä tuolla YouTubessa nähtävänä noin 7 vuoden ajalta näitä videoita. Siis valtava määrä. Ja nämä videot on, voisin sanoa melkeinpä, että ne on yksityiskohtaisempia ja niissä on yksityiskohtaisempaa informaatiota kuin juuri ehkä missään tällaisessa ET-informaatiossa. Ja useat pitävät Kosjan yhteyttä kaikkien aikojen merkittävämpänä kontaktina maan ihmisiin, eli Players, Taiketan Players. Sivilisaation he ovat siis olleet suorassa yhteydessä, ei telepaattisessa yhteydessä, eli chatin muodossa tai kautta. Yhteydessä välittyy myös monimutkaista tieteellistä tietoa UFO-ilmiöistä, sen taustoista ja heidän käsityksistään ajankohtaisista tapahtumista maassa tai maapallolla. Kosja kertoo meille ET-roduista, keitä he ovat, miksi he ovat täällä, miten he matkustavat valovuosien matkoja universumissa ja miten he näkevät maapallon ihmiset ja tilanteen täällä. Ja nyt me annetaan sitten Kosjalle oikein kunnan komeut. Aplodit ja toivotetaan. Thank you guys. Hello everybody. How many of you know me? Raise your hand. Kuinka sinä tietää, että mistä on kysymys? A lot, okay. How many of you know me just from the Cosmic Agency channel? Kuinka moni tietää YouTuben kautta? Okay, so the rest of you from the conferences, because it's not my first time. Joo, yeah. Eka kerta ei ole, kun hän on täällä aikaisempia. Yeah, this is my 3rd time during this conference. 3. kerta konferenssissa. So thank you very much, Heikki, for always presenting me and the information. Thank you. I don't have to translate, he knows English. Oh, okay. And today I'm talking about the extraterrestrial races. Ja tänään hän puhuu ET-roduista. I'm very glad that Heikki gave you an intro about what this is about, so I don't have to do it myself. Ja Heikki antoi jo intron, että tosiaan Kosja ei tarvitse kertoa samoja asioita. And yeah, this information that I will present is not coming from me. Ja tämä informaatio ei tule nyt suoraan Kosjalta. And it's not channeled, as Heikki said, very important. Eikä kanavoitu, niin kuin psyykkisessä kielessä sanotaan. So it's the exact information that we have received from this group of Taiketan Pleiadians.
Tämä on suoraa informaatiota siitä Taiketan ryhmästä. Okay, we don't have that much time and I have a lot of pages, so let's go into the topic. Eli ei ole aikaa kauheasti, joten laitetaan suoraan tässä. Okay, I will not cover absolutely all the races that exist. No hän ei ilman muuta pystykään kertomaan, mitä kaikkia rotuja on olemassa. That's completely impossible because there are literally hundreds and thousands of different extraterrestrial races in the universe. Koska maailmankaikkeudessa on satoja tuhansia rotuja, niin tämä on ilman muuta mahdoton kertoa mistä kaikista. As they always told us, life is not the exception, it's the norm in the universe. Ja tosiaan hän on kerrottu, että elämä maailmankaikkeudessa ei ole mikään poikkeus, vaan se on sääntö. And there is this nice quote that I remember from the early years. The quote is this: "Do not ask if there is life among all those stars filling the night sky, because those stars exist because there is life in them." Joo, eli ei kultti, vaan quote, eli lainaus. Eli älkää kysykö, onko elämää noissa kaikissa tähdissä, mitkä täyttävät yötaivaan, koska nuo tähdet ovat olemassa juuri sen takia, että niissä on elämää. So let's go. Now I made a mistake when I organized this because I prepared first the more positive races. Joo, pieni muutos siihen, mitä oli alun perin aiottu puhua, koska hän oli silloin ajatellut puhua enemmän näistä positiivisista roduista. And then at the end I'll talk about some negative ones, and maybe I should have done reverse. No, ehkä olisi pitänyt tehdä kuitenkin toisinpäin. En ymmärrä, miten se on. Because it's always better to end on a positive note. First positives. First we'll some positive races and then some regressives. Joo, eli ensin puhuu positiivista roduista ja sitten niistä, jotka ei ole yhtä kivoja kavereita. Okay, so question to you, how do you imagine extraterrestrials to be? Anybody? Eli kysymys siinä teille, että minkälaisia te kuvittelette ET-rotujen olevan? How do you imagine them to be? How do they look? Like those in the picture. Which ones? Like all of them. All of them, okay. Any specific one that comes to mind most? Mikä on niin kaikkein ensimmäisenä mieleen tuleva rotu? The grey one. Harvat. The grey one. The grey one is usually, something that comes to your mind first. Joo, eli harvat monestikin tulee ekana mieleen. Probably something like this. How do I do this? I don't know. Okay. Something probably like this. It's a small picture. Now, like some kind of a strange creature. I try. Yeah, it should work. Yeah. Something like that. Actually, this is funny because that picture was actually given to us by them in one of the conversations. Ja tosiaan tämä kuva oli siis lähetetty sieltä taikatalaisten toimesta. When they were sharing with us the frustration of our perception of extraterrestrials. Osoittamaan heidän turhautumistaan siitä, kuinka ihmiset näkee nämä ET:t. Because they were saying we are people, and this is how on earth we are perceived. Ja tosiaan nämä taikatalaiset sanoo, että he on ihmisiä tai people, mutta näin kuitenkin ihmiset täällä maan päällä näkevät, minkälaisia he ovat. And you will be surprised, but the most common extraterrestrial out there is not even a gray, but it's someone like that. Ja tosiaan, että It's AI. harmaat ei ole suinkaan se yleensä rotu, vaan nämä näin kauniit ihmisvärityypit tuolla. Lapsin tekemiä kuvia. This is the most common extraterrestrial out there. People. Joo, eli tämä on se yleisin ET-rotu. Joo, ihmisen kaltaisia. Now this guy is an AI, okay? This is not a real person. Eli AI-kuva. But she is. Who is she? Kukas tämä on? Oh, come on, you should know. The people who know me, who is she?
Athena, yes, this is Athena's varu. She's a real Taygetan Pleiadian. This is her photo with some filters. Joo, eli tämä Athena Svarusta, ja tämä on sillä tavalla oikea kuva, että jotain filtteriä on käytetty, mutta tämä pitäisi olla tyyppi niin kuin. And I will talk about this race first, about the Taygetan Pleiadians, because I know them the most. Ja mä puhun tosiaan tästä nousta ensin Taygetan Pleiadeista. Okay. So, Taygeta, here you can see, is a star system in the Pleiades star cluster over there. Ja Taygeta on tähdistö tässä seulosten tähtikuviossa, seulosten tähtikuviossa. And that's where they come from. Ja sieltä me tulemme. Okay, they are physical people, very important. Physical, normal, like you and me. Eli ne on fyysisiä ihmisiä, samanlaisia kuin me. And this is one of their best, greatest message always, that life did not evolve on Earth. Life didn't evolve on Earth. Ja heidän tärkein informaatio on se, että elämä ei suinkaan kehittynyt itsestään maapallolla. And the humanoid races, which we call Lyrian template, are the most common template in the universe. Ja tämä ihmismäinen rotu, jota sanotaan lyyralaiseksi myöskin, niin se on kaikkein yleisin rotu. We are all Lyrians, people from Earth, people from Taygeta, it's all Lyrian root. Ja tosiaan niin meillä ihmisillä täällä kuin myöskin taygetalaisilla on samat lyyrä-perustat. And they told us that there are at least 400,000 civilizations. Ja ne kertoo, että on ainakin 400 000 sivilisaatiota. Only in this galactic quadrant. Vain tässäkin neljäsosassa tätä viivataan. Who would pass through humans if you saw them on the street. Jotka hyvin kävisivät ihmisestä, jos näkisit heitä täällä kadulla. Okay, then of course you have other extraterrestrial races. I will go back to the details, but then you have other that do not look like humans, of course. Ja sitten on tietysti rotuja, mitkä ei näytä ihmisiltä. Arcturians, Andromedans, Sasani, Urma, reptilians. That doesn't look like human, of course. So that exists as well. Joo, ja tosiaan tuossa tuli aika monta ET-rotua, en muistakaan enää mitä ne kaikki oli, mutta tosiaan niin tullaan näkemään myöhemmin, mutta ne ei näytä ihmisiltä. Feline races, canine races, insectoids. Hyönteisiä. And they all have countless variants. Ja niiden muunnokset. And each of them are on a different scientific and spiritual development state. Ja nämä ovat sitten hyvin erilaisilla henkisillä ja fyysisillä kehitystasoilla. Okay, I have my notes. Okay, so first let's go back to the humanoid races. Ja aletaan tästä ihmisen kaltaisesta luvuista. Who is this? Anita. Kukas tämä? I feel like it's school. I know your names and everything. Because, yeah. Dorkalel. His name is Dorkalel. This is also one of the real Taygetan Pleiadians with some filters. What's the name? Dorkalel. Joo, no kuulitte nimen Dorkalel, ja tämä on myöskin taygetalainen kuva hänestä. These are the photos, because one of the restrictions for them is that they cannot pass real photos. Ja tosiaan, koska heistä ei voi ottaa ihan täysin näköisiä kuvia, niin tämä on tehty filtreillä. But if they found the way to put some filters and then they can pass some of the photos. Ja tällä tavalla filtreiden avulla he pystyy lähettämään näitä kuvia. So that's basically his face. Maybe hair is modified and the uniform, of course, is CGI. Joo, eli tukan väri ja tosiaan tämä univormu, ne ei ole välttämättä oikein. And that's also Athena, the same girl as before. This is a real photo too. Ja tässä on Athena, Pleiadineeti. Oikealla. Yes. So, since I don't have much time because I have many races, I don't know who you want to look at, her, him, or him, I'll leave the girl. I have many races to go through, so I cannot go into details about each one of them. Ja koska kovin monia rotuja, kun käydään tässä läpi, niin ei voi kovin yksityiskohtaisesti mennä mihinkään rotuun. But the Taygetan Pleiadians are basically Nordic race.
they look like Scandinavians or Eastern Europeans. Ja tämä taiketa-rotu on tosiaan myöskin sanotaan nordic eli pohjoismaalainen ja on se jotain muutakin, mutta näin se menee. They have been involved, like many races, with Earth since ancient times. Ja niin kuin monet muutkin rodut, niin näillä taiketalaisilla on ollut paljon tekemistä ihmisten kanssa myös menneisyydessä. They are very explorative, so they are an explorer race. Ne on tykkäävät tehdä tutkimusmatkoja. They are, well, oh boy, I could speak just about this race themselves. They are very spiritual, but also very technological, like most extraterrestrial races. Ja niin kuin useimmat ET-rodut, nämä on korkealla teknisellä ja spirituaalisella tasolla, henkisellä tasolla. They look young, but it doesn't mean they are young. It's just that they maintain their youthful appearance. Joo, ne näyttää nuorilta, voivat olla kuitenkin selvästi vanhempia, mutta he pystyvät pitämään tämän nuorekkaan ulkona ja pitkään. And they are just one of various races within the Pleiades. Ja tämä on vain yksi rotu, mikä tosiaan on Pleiadi-tähdistössä. Now you will be interested in this race. Now let's go back to the main photo here of the Pleiades. You'll be interested in who is there in Electra. Ja sitten ollaan kiinnostuneita myös sitä, mitä on Elektra-tähden sivilisaatio. And that's because that's where your ancestors are from, basically. Ja sieltä meidän esi-isämme olisivat tulleet. They are called by other Pleiadian races as space Vikings Ja muut leijonat kutsua näitä avaruusviikingeiksi. because they have been involved here in Scandinavian history in a long time ago. Koska tämä rotu oli ollut tekemisissä viikinkiaikaisen pohjoisen kulttuurin kanssa. They look like you, Näyttää meiltä. just that they like to have long hair and beards. Pitkä tukkuparta, mutta Yes, and they are some of the characters behind the ancient Finnish mythology, Finnish Scandinavian mythologies. ja ovat tosiaan jättäneet jälkeensä skandinaaviseen mytologiaan. And they are called Engan Pleiadians. They come from Electra. Engan Pleiadians, space Vikings. Eli kyllä on nimi on Enkan, tulee sieltä Electra-tähden planeetalta. So many of these gods and goddesses in the Scandinavian mythologies, that's where they are from. Eli skandinaavian mytologian perusta tulee näistä henkilöistä sivilisaatiosta, mikä on Enkan rotu. And they have influenced Scandinavian and Viking cultures. Ja heillä on ollut vaikutus tietenkin meidän kulttuuriin. In art, in music, architecture. Taiteessa, musiikissa ja arkkitehtuurissa. And they told us that Vikings and Scandinavians in general are genetic descendants of both Taygetan Pleiadians and Engans. Ja tosiaan tämä pohjoismainen genetiikka on lähtökohtaisesti geenejä, mitkä tulee sekä Taikitasta että Enkan rodusta. And I generated this guy. This is also AI. Okay, it's not a real person. This is more or less how the Engan would look. Ja tältä Enkan näyttää tosi tämä AI-kuva. They are very militarized. Ne on niin kuin sotilaallisia. They are not warlike. No, they are not violent. They are just militarized. Mutta ei ole väkivaltaisia sinänsä, mutta heillä on sotilaallinen organisaatio. And that's mostly for protection purposes. Itse suojelun tarkoituksesta lähinnä. So they serve as these military protectors in the Pleiades star system. Ja tässä meidän tähdistössä näitä on puolustajan tai suojelijan rooli. They provide their military support for all the Pleiadian civilizations. Joo, ne antaa sotilaansa tukea kaikille Pleiadin roduille. Generally, all these Pleiadian races, and not only Pleiadian, are very artistic, and musical. All these Pleiadian races are very artistic and musical. Joo, kaikki nämä Pleiadian rotut on niin kuin taiteellisia ja musikaalisia. And a lot of drumming, for example, that you have in Viking music is also to do with their culture. Ja viikinkiaikaisen musiikin, tämä rumpumusiikki, rummuttaminen myöskin tulee näitä alueelta.
the Vikings from the Pleiadians from Electra are not violent and aggressive like the Vikings are presented. That's like a later human addition. Ja tosi niin kuin oli aiemmin puhetta, että nämä ei ole väkivaltainen rotu, ja tosiaan tämä viikinkiaikainen väkivaltaisuus ja tämmöinen, se on itse asiassa enemmän ihmisen keksintöä eikä tuolta tullutta. But in general, they are very old, wise, and the warrior race. Joo, tyyppi on tai ne on vanhaa rotua, pitäisi olla kovasti älykkäitä, mutta ne on sotilaallista rotua, mutta tosiaan niin väkivaltaisia. With a very strong ethical and spiritual frame. Ja niillä on hyvä etiikka ja korkea henkinen taso. Now when you hear warrior race, it sounds like, what? In Pleiades, warrior race? What is that? Ja nyt kun puhuttiin siitä, että nämä on sotilaallista rotua, mitä se oikein tarkoittaa? Well, that's another new age idea that everybody out there, all these extraterrestrials are super loving and peaceful and nothing is happening. Joo, että tämä on vain osoittaakseen sitä, että tämä New Age-idea siitä, että nämä ET:t on järjestään ihan niin henkisiä tyyppejä ja rakastavia ja ei ollenkaan väkivaltaisia, niin se ei itse asiassa aivan pidä ihan semmoisena paikkansa. Yeah, they can be very loving and peaceful, but they are also militarized and they will apply that if they have to. Ja tosiaan näitä hyviä ominaisuuksia, mistä mainittiin aikaisemmin, totta kai heillä on ne, mutta tarvittaessa osaavat myöskin pistää kampoihin. So many myths, if you are looking at them, Scandinavian myths, but also Greek mythologies, for example, are full of stories. Ja tosiaan tässä pohjoisessa mytologiassa ja myös kreikkalaisessa on paljon tarinoita. And many of these stories are true. Ja monet näitä tarinoista ovat tosia. But also you have to keep in mind that many of these stories are then human interpretations, additions. Otettava kuitenkin huomioon, että monet näistä tarinoista on muuttunut ihmisen vaikutuksen myötä. Yeah. Anyway, I could go on and on just about this Engen space Viking race, but I don't have time. Ja mielellään puhuisi hän enemmänkin tästä Engan rodusta, mutta hänellä ei ole aikaa. But again, on our website and the Cosmic Agency channel, there is specific, very detailed description of each one of these races. Mutta tosiaan tästä näitä web-sivuilta netistä löytyy tarkemmat informaatiot näistä roduista. Okay. Any questions at this point, or you want to take questions at the end? Do you have any questions about Engans, about the space Vikings? Okay. Miksi ei ole mahdollista ottaa heistä kuvia, että tarvitaan se filteri? Why it's not possible that someone can take It's not possible to have real pictures of them. I don't have any pictures of them specifically because I don't talk to them. I only talk to Taigetans, so they were able to pass some photos. If you are talking about Taigetans, why not pictures of them? Taigetan pictures Yeah. also. What is the reason you can't have real pictures of them? Of the Taigetans? Yes. Well, that goes into the topic of the Galactic Federation and the restrictions for humans interacting with extraterrestrials. Eli Galaktinen federaatio on pistänyt säännöt siitä, että mitä saa lähettää ja mitä ei. And I think I talked about this in the last conference about the Galactic Federation. Ja Galaktisesta federaatiosta oli puhetta aiemmassa konferenssissa. On my channel, Cosmic Agency, I have over 50 videos just explaining Galactic Federation issues. Ja tosiaan sieltä nettipaikalta löytyy tämän Galaktisen federaation informaatiot. Ainakin 50 videoa. Ainakin 50 videoa. But basically, human Earth, one of the rules is that humans cannot have anything that comes from the outside, cannot have any proof, or cannot have anything that will give an indication of a life out there. That's the Galactic Federation imposition. Ja tämän Galaktisen federaation sääntö on se, että tosiaan mitään ulkopuolista oikeaa suoraa informaatiota ei voi lähettää maapallolle. Ja tämä nyt on sitten myöskin näiden kuvien kannalta, mitä tapahtuu. Okay, let's continue. Now, one of the most numerous races, humanoid races, actually the most numerous races, is the race called Centauri.
Ja tosiaan humanoidirotu Centaurians, se on kaikkein lukuisin rotu. Okay, one second. Sivuston osoite on, että voi samalla käydä katsoa sitä. Where is it? Otetaan se myöhemmin lopuksi vaikkapa. Okay, just continue. Yeah, I continue? Okay, this is the representation, AI generated, again, not a real photo, of a Centauri race. Ja tämä on Centaurirodusta tämmöinen kuva, joka on AI:lla tehty. They come from the solar system star Alpha Centauri A. Ja ne tulee lähitähdestä Alpha Centauri A. Okay, now, there is a reason why, because they look like Latin Americans. Joo, ne on tosiaan näyttää latinoita, niin, There is a reason behind that. ja siihen on syynsä. Because the majority of them, if not all of them, came from Earth. They were actually Earth humans in the beginning. Ja syy, miksi tosiaan näyttää tältä, on se, että suurin osa heistä on itse asiassa tästä maapallolta tulleita. And then they were taken out of the Earth by mass abductions or individual kidnappings and taken to another planet by the regressives. Ja tosiaan nämä epämiellyttävät rodut tosiaan aikoinaan kidnappasi yksittäisiä tai massoittain ihmisiä ja syysivät niitä muille planeetoille. And this was going on for thousands of years, and they were kept on that planet. Ja tätä tapahtui tuhansien vuosien ajan, ja nämä kidnapput ihmiset ja heidän jälkeläiset olivat siinä planeetalla sitten. And this was done by the Draco Naga reptiles. Ja ne tyypit, mitkä tosiaan teki näitä kidnappauksia, ne on kuullut Draco Naga tähän viskorotuun. And then what happened was that they were saved because they were kept in that planet as captives. Ja ne olivat vankeina sillä planeetalla. And they were saved by the Federation in 1561. Ja vuonna 1561 tämä Galaktinen federaatio pelasti nämä ihmiset, jotka oli siinä. Do you know this painting? This painting is from 1561. It's a real painting. Ja tämä on tosiaan vuonna 1561 maalaus, oikea maalaus olemassa oleva. And they told us that it represents that battle. This is an Andromedan ship, that black arrow. Ja tämä kuvastaa sen taistelua, mikä myöskin maan päällä tehtiin, että on andromedalaisten alustana mustaa. This was what the people at the time saw, and someone painted that. Ja tämä on se, mitä tosiaan ihmiset silloin näki ja tekivät tämän maalauksen. This is an Andromedan ship because I'll tell you later about the Andromedans, because the Andromedans were the ones responsible for saving those humans from those planets. Eli tämä on andromedalainen alus ja andromedelaiset on niin kuin ne, jotka pelastivat nämä ihmiset sillä Alpha-Centaurissa. And these circles are the drones. Ja nämä ympyrät ovat näiden andromedan drones. Yeah, well, Federation drones. Federation drones. What you see in the sky now. Federaation nämä palomaiset pienemmät alukset on kuvattu ympärillä. Now, this black arrow ship is an Andromedan ship, but it really looks like that. They passed this photo, this image. They did this image. Joo, It's not a photo, it's image. se kyseinen alus näyttää oikeasti niin kuin tältä sivulta vaikka katsottuna. Tämä on kuva, mikä hän osaa andromedalaisia. It's the Andromedan ship, and it participated in rescue of those humans. Ja kuten oli puhetta, se osallistui näiden Alpha-Centaurin ihmisten pelastamiseen. It looks like a triangle, it's just that this is a different perspective. Joo, se niin kuin näytti kolmiomaiselta siinä ensimmäisessä kuvassa, mutta näin se näyttää sivulta. Okay, the story goes, after they were rescued by the Federation in 1561, Ja tarina menee näin, että sitten kun nämä ihmiset siellä Alpha-Centaurissa oli pelastettu vuonna 1561, they started to be really involved with human affairs.
Ne alkavat todella kiinnittää huomiota myöskin tähän ihmiskontaktiin maapallolle päin. Because they sort of feel grateful for how the Federation helped them, and now they are like the right hand of the Federation. Joo, ja he olivat kiitollisia federaatiolle pelastamisesta, ja nyt ne on niin kuin federaation oikea käsi. Is the length of my sentences okay? Shorter? It is okay. So now these guys are the most numerous ETs walking on Earth. Ja nämä ET-ihmiset on niin kuin kaikkein yleisin rotu maan päällä. They are called Centauri or Alphatans. Joo, eli Centauri rotu. They look like people from Latin America. Latinan näköisiä. Because again, we are expecting these, androgynous, super elfic looking extraterrestrials, but actually these guys are the most common ones. Joo, että meillä on niin korkeat käsitykset, mitä eteen pitäisi näyttää, mutta ne on hyvinkin tämmöisiä. They are not only involved with humans on a street level, but they are also inserted by the Federation into political structures. Joo, että paitsi että ne tosiaan voi olla, jos ymmärsin oikein, niin ihan niin kuin katutasolla ihmisten kanssa, mutta federaatio on myöskin asettanut heitä poliittisesti tärkeisiin asemiin maapallolla. And they didn't want to tell us names, but there are actually many known politicians who are Centauri. Ja sen takia monet tunnetut poliitikot ovat itse asiassa Centauri-rotua. They are not starseeds. They are totally stepped down physical ETs. Ja nämä ei ole näitä tähtisiirroja, mitkä lähetetään ihmisen ruumiiseen, vaan nämä on todella alun perinkin ihan ruumista myöten niin tulleet sieltä Centaurista. And they are inserted in our society in this, artificial way. Ja tällä tavalla niin keinotekoisesti ne on istutettu tänne maapallolle. So you just really never know who is who. Niinpä emme voi tietää, kuka on kuka. Okay, there is a lot to say about them. There's a lot to say about each of them, but I have to go to the next one. Joo, olisi paljon muutakin sanottavaa, mutta jatketaan. Now, the race that I just told you that everybody imagines. What is this? It's not working. Oh, I don't trust this. I haven't prepared my hands. No, put this first. Okay. Now, this is also how many people imagine the Pleiadians, no? Ja tämä on niin kuin useat ihmiset ajattelee, mikä näköisiä reaalidaiset on. Well, yes, they also exist. They exist. Joo, tämmöisiä reaalilaisia myöskin on. And they are called Solation Pleiadians. These different kinds of Pleiadians, not so active on Earth. Nämä on myös pleiadilaisia, mutta nämä on Solasia nimellä kulkee, ja nämä ei ole niin kauhean aktiivisia. And they inhabit the planets around the star Pleione in Pleiades. Pleione? Yeah. Joo, Pleione tähden ympärillä oleva planeetoilla nämä asuu. And they are very androgynous looking. So some of the men you could even confuse. You might think it's a woman. Ja ne on tosiaan tällaisia androgyynisen näköisiä, ettei heti osaa välttämättä sanoa, onko mies vai nainen. Because like I said, they are very, I didn't say this, Taigetans and Engans are very they are very gender oriented, which means they are masculine and very feminine. Joo, taiketalaiset ja nämä enkanit, niin ne on tosissaan hyvin ihmisen kanssa, mistä pystyy suoraan näkemään, kuka on mies ja nainen. But the Solation Pleiadians, these guys are androgynous. Ja nämä solasialaiset on androgyynisiä. They are they androgynous androgynous. really, or just are these androgynous really, or just they look like? They look like. Okay, joo. Men are feminine looking. Joo, eli kyllä heillä on sukupuolet, mutta ne vaan näyttää androgyynisiltä. Yes, and they are, okay, now they are masters of astral travel. Ja nämä todella hallitsevat avaruusmatkailua. And they are also masters of soul projection. I'll explain what they do. I need to have a break because I translated it wrong. Eli ei avaruusmatkailun, vaan astraalimatkailun asiantuntijoita. Ja onko se sieluprojektia myöskin osaa tehdä, eli pystyy projektoimaan itse erilaisiin paikkoihin. Soul projection, which means they have the ability
to project their soul into a human, for example, on Earth, and influence somehow in a positive way that human themselves being in the Pleiades. Ja esimerkiksi, että he pystyvät projisoimaan oman sielunsa ihan johonkin fyysiseen henkilöön tällä maapallolla, vaikuttamaan tämän henkilön niin kuin päätöksiin ja tällä tavalla samalla aikaa, kun heidän oma fyysinen ruumiinsa on vielä siellä salaisen Pleiadeissa. And they could do this for a short while. Ja ne pystyvät tekemään ajallisesti lyhkäisiä juttuja tällä tavalla. They sort of do some kind of a mind merge with a specific person on Earth. Se on tavallaan niin kuin mielten yhteensuvautumista tämmöisen maan ihmisen kanssa. So many times you might feel some kind of a strange inspiration. Well, maybe that was real, some kind of extraterrestrial soul inspiring you at that moment, telepathically. Joskus tosiaan saattaa tulla semmoinen äkillinen inspiraatio, ja se voi johtua siitä, että sillä hetkellä tosiaan niin tällainen salaisen yhdistää mielensä sinun kanssa. They do this for the positive reasons. Ja ne tekee ihan positiivisten tarkoitusten vuoksi tämmöistä asiaa. But there are also regressive extraterrestrials who have the same capability and do this for negative reasons. And we'll talk about it later. Mutta sitten on myöskin vittumaisia edeitä, jotka tekee Something. Think. Just I want to leave the screen. I don't know how to. They're trying to do. Get out of the screen. To my main. I did, but I didn't have And double click it will open up. Yeah, so that's good. Okay, let's go to the next very important race, and that is Andromedans. Ja sitten hyvin tärkeä rotu andromedanalaiset. They are Galactic Federation, one of the main races. Ja ne on galaktisen federaation tärkeä rotu. Super ancient race. Tosi vanha. They are not Illyrian. Ne ei ole lyrialaisia. I mean, they will still have a head and a legs, but they are not Illyrian model. Ne ovat niillä on kädet ja jalat, mutta ne ei näytä ihmisen kapasiteettia. You can read a lot about them from Alex Collier, which it was confirmed to us that he had a real contact. Henkilö Alex Collier, hänellä on paljon kontakteja näiden kanssa löytyy netistä. What's really curious about them is that they do not live on the planet. They live on the ships. Joo, he ei elä missään planeetalla, vaan avaruusaluksissa. Because several millions years ago, they destroyed their planet. Koska miljoonia vuosia sitten ne tuhosi oman planeettansa. And they live now on these huge ships called biosphere ships. Ja nyt ne tosiaan elää tekemissään avaruusaluksissa, jotka on todella valtavan suuria biosfäärialuksissa. Like the one I was showing you, the black one. It's enormous. It's like the whole world inside. Ja tämmöinen biosfäärialus, siinä on niin kokonainen maailma sen sisällä. Now I say biospheres because some of them are biospheres, like the moon. Joo, ja biosfääriksi kutsutaan, koska monet näistä on pyöreitä niin kuin kuu. But many of them are arrowhead as well, triangle. Mutta on myöskin tämmöisiä kolmiomaisia uudenmuotoisia. And yes, the moon is actually an old Andromedan battleship. Ja tosiaan tämä meidän kuupe olisi tämmöinen ekivalent andromedalainen taistelubiosfääri. But after that it's used for many other things, but originally it's actually old damaged Andromedan biosphere ship. Ja kuuta on käytetty vaan muunkin rooliin, mutta alun perin se oli tämmöinen vahingoittunut taistelualus. And now they are one of the most influential, one of the three important races within the Galactic Federation. Joo, tämä on tosiaan hyvin tärkeä rotu, yksi kolmesta tärkeästä rotusta federaatiossa. And they have one of their biosphere ships here very close to Earth as the local hub of the Galactic Federation.
Ja yksi heidän biosfäärialuksistaan on nyt hyvin lähellä maata ja se on keskusta, eli Arktiselle federaatiolle tällä alueella. They are very peaceful race. Nämä on hyvin rauhallista tyyppiä. And they have a political system that is a model to many other races. Ja heidän poliittinen systeeminsä, sitä on kopioitu moniin muihin rotuihin. Which is like a system consisting of councils, stepped councils, different councils, layers of councils. Joo, siellä on neuvostoja eri tasoilla. Porrasneuvosto ehkä on käynyt tähän. And many other extraterrestrial races adopted this system. Ja monet muut rodut on imitoinut tätä samaa hallintorakennetta. They are not a very emotional race. Nämä ei ole mitenkään emotionaalisia tyyppejä, Something I didn't mention, Pleiadians are very emotional. kun taas pleiadialaiset on. That's where many conflicts begin. Ja sen takia tulee paljon konflikteja. Because Andromedans do have emotions, but it's much a different degree. And they are much more logical. Ja andromedalaisilla on tunteita, mutta ne ei ole niin ollenkaan samanlaisia. Ja nämä andromedat on hyvin loogisia. And many times they even ridicule the sentimentality of the Pleiadians. Ja tosiaan tämän erilaisen lähtökohdan vuoksi nämä monesti niin vetää jokea näistä pleiadilaisista. Andromedans believe in karma. Ja nämä andromedalaiset uskoo karmaan. And karma concepts on Earth have been seeded by Andromedans. Ja tämä maapallolla, niin kuin, miten uskotaan karmaan, se itse asiassa olisi lähtöisin andromedalaisista. In fact, many Eastern religions have Andromedan influence. Ja monilla itäisillä kulttuurilla on vaikutteita tästä andromedan kulttuurista. They are, as you see, they are this color, light blue, and Shiva was also Andromedan. He's always presented blue. Ja tosiaan andromedat on tämmöisiä vaaleansinisiä ja intialaisten jumala Shiva on andromedalainen. Sanskrit is actually a humanized Andromedan language. Ja sanskrit kielenä itse asiassa perustuu andromedan kieleen. Okay, they do have genders, Heillä on sukupuolet. and they are very tall, 2 to 3 meters tall, very slim. Joo, nämä on hoikkia ja kauhean pitkiä, 2-3 metriä. But they have no hair at all. Kaljuita. And like I said, they are very mental, which creates many frictions. Ja ne on hyvin henkisiä ja tosiaan tämä aiheuttaa kitkaa. Well, that which is one of the problems there within the Galactic Federation headquarters, that there are just so many different races there. Ja tosiaan tässä Galaktisessa federaatiossa siellä on hyvin monta rotua. And many of them are completely different mentality. Many of them have mentality that is completely opposite. Joo, ja tosiaan, että monia näistä rotuista on ihan erilainen mentaliteetti kuin andromedalaisilla. Which is another problem here that Taigetans have been telling us about. Ja tämä on niitä ongelmia, joita taikentalaiset on kertonut, että näitä on. That the Earth is managed by the logical, non-emotional races. Joo, ja minulla oli väärä käännös tuossa aikaisemmin, eli tämä, että niin kun, federaatiota ohjaa tämmöiset loogiset olennot, niin se ei välttämättä ole hyvä asia. And they have always been telling us that they believe that we should have more emotional races representing here Earth. Ja näin ilmeisesti taikenalaiset sanoo, että oikeastaan meidän pitäisi olla enemmän tämmöisiä emotionaalisesti lahjakkaita ET-tyyppejä ohjaamassa meitä. Okay, let's continue. Now, who is this? What race is this? Humans. Humans? Huh? Humans. Who? Almites? Yeah, it's similar, true, but no. Arcturian. No niin, tämä on sitten Arcturia väestörotua. Arcturian race. They are also super ancient. Todella vanha rotu myös. We all are ancient by There are 3 different species within Arcturian branch. Ja Arcturiasia on itse asiassa 3 rotua. They are
super advanced constructors of ships, Ne on tosi hyviä tekemään Spaceships. aluksia. spaceships. And many Taigetans even have their ships constructed by their Arcturians. Ja tosiaan pleiadilaisilla monesti ne teettää nämä avaruusaluksensa näiden arkturilaisten telakoilla. But they have a very high amphibian DNA. Näillä arkturilaisilla on paljon sammakkoeläinten DNA. They are short, around 150 centimeters, Aika lyhyitä, noin 150 senttiä. very large heads, disproportionate to the body, Aika iso pää, very large mouth and large eyes. isot silmät ja suu. And different skin colors. It could be like what you're seeing, or even brown to purple. Ja erilaisia ihoväreja, niin kuin myös tässä kuvassa on sitten myöskin muskelaa ja purppura. But what is interesting about them that they don't have genders. Näillä ei ole sukupuolia. So they are all just one gender, and they auto-clone themselves. They auto-clone. Joo. Ne tosiaan kloonaa itseänsä. Yeah, they don't reproduce like we do. Joo, eli niillä ei ole seksuaalista suvun jatkamista. They are very similar to kangaroos. Kengurun kaltainen. In the sense that they carry they're kind of like auto-clone themselves, and they carry that baby. Joo, eli tosiaan niillä on pussi tuossa vahan edessä ja siihen ne kantaa pienokaista. And then they merge the consciousness and they transfer themselves to that baby, and that's them. That's their like next incarnation. Ja tosiaan sitten kun sikiö alkaa olla kunnon kokoinen, niin tämän itse henkilön tietoisuus siirtyy siihen sikiöön ja sillä tavalla tämä henkilö jatkaa olemassaoloaan. They are very musical and very artistic. Musikaalisia ja tosiaan taiteessa hyviä. Like most extraterrestrial races. Useimmat ET-rokot on tämmöisiä. In fact, a lot of musical influence is brought from other planets. Ja itse asiassa maapallolla tämän musikaalinen inspiraatio ja innovaatio semmoinen tulee muualta. But mostly through starseeds, through you. Ja useimmiten sillä tavalla, että tämä tulee tähtisieluina nämä ominaisuudet tänne maapallolle. But in general, they are very complicated. They have very complicated and very complex thinking. Joo, nämä pystyy ja ajattelee monimutkaisesti. They are very much into geometry. Tekevät geometriasta. That's why actually most crop circles are done by the Arcturians, or a lot of them. Joo, tämän vuoksi arkturialaisten ne on monesti vastuussa näistä viljakuvioista, mistä puhuttiin aiemmin. Because they love that, the geometry and all that. Koska nämä tykkää geometriasta. Okay, next one. Next we will have, let's see. Okay, these are Syrians. Sitten siriuslaiset. Syrians, just as Pleiadians, there are many variants. Ja näistä on monta variaatioa. This is just a picture that I took from the internet. Okay. Tämä on yksi kuva, mikä kosioitiin internetistä. So they have different variants, and they live on multiple planets. Useita variaatioita, eli luonnoksia elävät useilla planeetoilla. But mostly centered on Sirius A. Mutta useimmat Sirius A tähden ympärillä. They are very advanced humanoids. Hyvin korkealle kehittyneitä humanoideja. Their skin is also like a blue tint, maybe a dark copper. Ja sinertävä ja ehkä jonkun parin päivilahtava ihoväri. And they like to live very close to each other. Ne tykkää asua todella lähellä toisiaan. They told us this funny anecdote once Yksi hauska sketsi. about the Syrian ship that was coming too close to their ship and finally it crashed. Pleiadian ship. No, the Syrian ship, because they like to be super close to everybody, it came to the Pleiadian ship, Taigetu. Joo, eli näiden siriuslaisten alus tuli todella lähelle taiketalaisten alusta. And the Taigetus were telling them, go away, you are too close.
Ja tosiaan taikitaneet sanoo, että häily vähän kauemmaksi. But the Syrian tendency is to cluster, is to be very, very close. Mutta koska siriuslaiset tykkää olla tosi lähellä, niin ei toteudu. So they didn't listen to the Tagetans' suggestion and they crashed. Ja niinpä nämä alukset törmäsi. You know, like there is this tendency, if you for sure you noticed, you go to the beach, for example, Ja tässä on esimerkki siitä, mistä on kysymys, että jos mennään, jos mennään myös rantassulla, and you choose a very isolated location to be alone, no? ja haluat olla yksi ja ottaa tämmöisen rauhallisen paikan jossain syrjästä. I mean, this happens to me all the time. Ja tämä, että Kosialle tapahtuu koko ajan. So I go to be alone and to enjoy solitude. I close my eyes, I relax, Joo, eli Kosia mielellään valitsee tämmöisen niin kuin rauhallisen yksinäisen paikan. Hän siellä sulkee silmänsä. I open my eyes and suddenly I have a bunch of people around me. Joo, sitten kun avaa silmät, niin siinä on useampia tyyppiä ympärillä. And for sure you notice this also in parking space. You are parking your car far away and suddenly everybody is gathering around you. Ja samalla tavalla voi kuvitella, että jos tosiaan pysäytät auton tällainen hiljaiselle parkkipaikalle, niin kohtaa autoja ympärillä. Well, we talked about this with them and they said this is a very Syrian tendency. Ja tosiaan tämä on niin siriuslainen taipumus. So maybe these people are Syrian starseeds. They have this tendency to clump. Niin, ehkäpä nämä tyypit, mitkä tulee ympärille, niin he on tämmöisiä siriuslaisia tähtisieluja. Okay, they have also influenced a lot our architecture on Earth. Ja näitä on paljon vaikutusta maapallon arkkitehtuuriin. For example, this is from Barcelona. This is Gaudi architecture. Ja tämä on kuva Barcelonasta, Gaudi-arkkitehtuuri, But this is a very Syrian style. mutta hyvin siriuslainen tyyli. They live in homes that are like hollow rocks, round. Joo, niillä on asunut niin kuin, saattaa olla niin kuin onttoja kiviä, jossa on pyöreitä ikkunoita, Their houses look like sponges. jotenkin sienen näköisiä taloja. So this is a very Syrian influence. Eli hyvin siriuslainen talo. Now they're semi-aquatic. Ne on puoliksi vesiotuksia. They also have amphibian genes. Heillä on sammukkoeläinten geenistöä. And they have many star seeds on Earth. Ja heillä on tosiaan monia tähtisijoja maan päällä. In fact, all of these races, almost all of them, have their star seeds on Earth. Ja melkeinpä kaikilla roduilla on näitä tähtisijoja maapallolla. But the interesting thing is that many of those Syrians are actually in cetaceous bodies, in dolphins and whales. Ja se mielenkiintoinen asia, että tosiaan nämä siriuslaiset monesti tähtisieluina ne menee valaisiin ja delfiineihin. So many dolphins are Syrian starseeds. Eli monet delfiinit ovat siriuslaisia tähtisieluja. Just like cats, they told us, are feline starseeds. Niin kuin kissat maapallolla niin hyvinkin voivat olla, tai kissanotuneet tähtisieluja. Okay, which brings us to the next race. Ja tästä voidaankin hypätä seuraavaan rotuun. Okay, this is a feline race, urmas. Joo, Okay. kutsuttu urma. Question. What do you think is wrong with this picture? Do you really think this is how they look? No? Can you translate? No. Do you think this is how they look? No. Why not? Jung. Human hands. Human hands, yes. Human body. Human body, that's right. Okay. This is how urmas are very often represented by us. Joo, eli tämä on niin kuin me monesti kuvitellaan, että minkä näköinen tämä kissarotu on. But this is a humanized version of what we think urma should look like. Tämä on tämmöinen ihmisen näkökulma siitä, mitä tämä urmarotu pitäisi näyttää. This is very human. You know, we can have a human body and we just stick a lion head there on top. Eli tosiaan ihmisen vartalo, leijonan pää. And they are very angry about this, the urma. Ja nämä urmat ei yhtään tykkää tämmöisestä eritystavasta. They don't like it at all. Ei kerta kaikkiaan meidän kehu. They say, don't paint us like what you are. Joo, sanovat, että älkää hyvänä aika tehkää meistä semmoisia kuvia, niin kuin te itse olette. We are felines. So this is more like they look like. This is from the video. Ja tosiaan nämä on paremminkin, miltä nämä urmat näyttää. Tämä on video. I don't have a full body picture, but actually the urmas are like lions. Imagine a lion just standing up.
not like a human body. Joo, nämä urmat on käytännössä niin kuin leijonia, mutta ne on kahdella jalalla. So they don't have our hands, they don't have the proportions, they have feline proportions. It's exactly the same like a lion just standing up. Joo, eli heillä on tosiaan kissamaiset ruumiin suhteet. They are the alpha warriors of this galaxy. Joo, ne on todellinen huippurotu sodankäyntiin. Very, very dominant and very, very strong warrior species. Hyvin voimakkaita sotureita. And they come from the star Vega, Tulevat Vega-tähtisysteemistä, planets Lyra and Avalon. Lyra ja Avalon planeetoilta. And they are very pacific, but not if they have to fight. Sen jälkeen. They are very pacific, but if they have to fight, they will fight. Joo, ne on rauhanomaisia, mutta jos tarvitsee tapella, niin ne tekee sen. So they are also part of the Federation, but they don't agree with a lot of things within the Federation. Nämä kuuluu galaktiseen federaatioon, mutta eivät ole samaa mieltä kaikista asioista. They are super militarized, Ne on tosi sotilaallisesti kehittynyt rotu. and they are to be feared by many races. Ja moni rotu pelkää näitä. Not because they are in bad, but because of their strength and because their military power. Ei sen takia, että tämä on sinänsä paha rotu, mutta sen takia, että heillä on tätä sotilaasta voimaa ja valtaa. They are super epic, and they love everything epic. Joo, ne tykkää kaikesta niin kuin suureellisesta. For example, Richard Wagner? The Wagner music, classical epic music, that's their style. Joo, eli Richard Wagnerin musiikki, tämmöinen eeppinen musiikki on hyvinkin samankaltaista tyyliä, mistä mä tykkään. Their architecture is like Roman temples with columns and very ornamented. Joo, ja arkkitehtuuri muistuttaa roomalaista tekniikkaa, että on korkeita kupoleita, korkeita pylväitä. They're telepathic, but they also speak, but a bit different. Joo, nämä on hyvin telepaattisia, mutta myöskin ne puhuvat. And yes, they do wear these types of clothes. Ja ne todella käyttää tuon näköisiä vaatteita. I'm laughing because if someone is completely new to this topic, I know it sounds like a fantasy. Vaikka tosiaan se kuulostaa fantasialta. Is there anybody here who doesn't believe that those exist? Be honest. I don't think anybody. You don't believe? Why not? It's too much, you imagine, no? A lion or a leopard walking around and speaking and whistling. I can imagine that, but it's like science fiction. Yeah. Can I ask? Yeah. How strong? How strong? They are over 3 meters when they stand, so they are very, very intimidating. Oh, sorry, didn't Joo, translate. tyypit on tosiaan niin kuin 3 metrisiä ja kun ne seisoo kahdella jalalla, ne on tosissaan hyvin pelottavan näköisiä. If you look at the ancient history, okay, those, for example, who are skeptic about this, look at the ancient history, ancient Egypt, for example. Joo, ja tosiaan niille, jotka epäilee näiden olemassaoloa, niin tosiaan voi katsoa Egyptin historiaa. You have many representations of ancient feline gods and goddesses. Ja näillä egyptiläisillä oli tosiaan tämmöisiä kissarotumaisia jumalia ja jumalattomia. And many of them are because those were real extraterrestrial entities. Ja tämä itse asiassa niin kuin tähtää siihen, että tämmöisiä otuksia todellakin oli siihen aikaan myöskin Egyptissä. And Urmas, they're very involved in ancient Egypt. Urmarodulla oli paljon tekemistä antiikkisen Egyptin kanssa. But thank you for your honesty, because I'm always very curious how people perceive, because for me it's also, I mean, I cannot even fathom, to see a 3 meter standing lion and dressed in ornaments. It's very mind stretching. Joo, että tosiaan voisi kuvitella, että on tämmöinen 3 metrinen jellona näissä asusteissa, niin sitä on tosiaan hyvin vaikea kuvitella, että niitä on tosiaan olemassa. They say that many cats on Earth are them. Like they're the cats. Cats. Yeah, cats. It's like they're past incarnations. Ja monet kissat kuulemma on, mitä se urmalähtöisiä. It's like they're starseeds. And they take care of they say
you have to take care of the cats. Joo, tämän takia meidän pitää tiukka huoli meidän kissoista, koska ne monesti on näiden unien tähtisieluja. And the urma are very powerful in the astral, just like cats. Joo, ja nämä on henkisesti kehittyneitä, niin kuin itse asiassa kissatkin on. Because they are constantly between physical and the astral, just like the cats. Joo, koska tosiaan näiden olemassaolo liikkuu sekä fyysisellä että astraalitasolla. So the urmas are very much in the character like our terrestrial cats. Ja tosiaan, kun ajattelee meidän maanpäällisiä kissoja, niin niillä on aika paljon samanlaista mentaliteettia näillä urmilla. Okay, well, they are super interesting, but I have to continue with the topic. Now, this is a logo. This is a real logo of the Galactic Federation. I don't know exactly, but a lot of elements are there. Eli nyt jatketaan matkaa taas, ja tämä on tämän galaktisen planeettafederaation logo. Ei nyt ihan justiin, mutta hyvinkin sinne päin. And these 3 stars is because it is represented by the 3 main species that organized the Galactic Federation. Nämä 3 suurempaa tähtiä tuossa keskellä esittää näitä 3 rotua, mitkä on käynnissä tämän federaation. Andromedans, Andromelaiset, Arcturians, and Illyrians. These are the founding elements of the Galactic Federation. But now the Galactic Federation has 100,000 of ET races within it. Mutta nyt tässä federaatiossa on jo satoja tuhansia rotuja. What time is it? Tai, yes. Okay. So now, all of these races of which I spoke have soul representatives on Earth. They're starseeds. Ja kaikki näillä federaatioilla ilmeisesti on tähtisieluja maan päällä. So all of you are the starseeds of one of these races. Hän sanoi, että kaikki ne oltaisiin näitä tähtisieluja kaikista rotuista. Because as they told us, the human body is like a biosuit. Koska tämä ihmisen ruumis on niin kuin tämmöinen biologinen avaruuspuku. Through which many ET souls and races operate as humans. Ja jonka läpi nämä tähtisielut tosiaan operoi. I was told, for example, I'm Antageddon's Pleiadian. They told me that. I don't know anything about it myself. Joo, ja tosiaan Kosialle on kerrottu, että hän on taikatalainen tähtisielu. But now you'll be answering, how do I know which race you represent, no? Kuinka nyt sitten voitaisiin tietää, että mikä rotuun te kuulutte, mikä tähtisieluja te olette? Well, I don't know exactly how to know that. Ja ei sitä oikeastaan ainakaan hän voi tietää. I myself, for example, I was never drawn to the Pleiadians before. Ja esimerkiksi hänellä ei alun perin ollut affiniteettia tähän pleiadilaisiin ollenkaan. But that's because of that New Age conditioning that, it paints them as this just love and light. Ja tämä johtuu tästä New Age-vaikutuksesta, jonka mukaan kaikki mitä on tämän päällä on tosiaan valoa ja mikä se oli, rakkaus? Love and light. Love and light. And I am not like that, really. Just love and light. So I thought, I cannot be Pleiadian. That makes no sense. Joo, ja sen takia kun hän uskoo, että kaikki on vain rakkautta ja valoa, niin hän ajatteli, että eihän sinäkään voi olla pleiadilainen. But then I discovered they are not really just that. Mutta sitten huomasin, että on sitä muutakin kuin valoa. And they can be even a powerful warrior race if they have to be. Niin kuin nämä pleiadilaiset, että he myöskin voi olla kovia sotilaita, jos tarvitaan. They wear black capes and boots. Joo, mustat kaavut, mustat kengät. So then I realized, okay, that makes more sense. That's more like me, yeah, okay. Ja tosiaan tämmöinen muotitietoisuus ajattelee, että hän varmaan sitten on pleiadilainen. My point is, you will have to learn about these races, see if you are drawn to any of these characteristics. Ja tosiaan, että jos haluaa tietää, että mistä tähtisielu on kotoisin, niin lukekaa näistä rotuista ja katsokaa, että mikä niin vetää kaikkia mitä ne sinua kohti. Yeah, just like trust where your energy pulls you towards. Niin luota siihen, mihin sinun energia ohjaa sinua. Also, you could be drawn to more than one. Ja ehkäpä useampaankin rotuun on affiniteettia. And that's okay too, because we are the combination of many. Because we are the combination of many.
Ja tämäkin on ok, koska me loppujen lopuksi vaan yhdistellään hyvin monesta jutusta. For example, when they told me about the Taygete and Pleiadian Association, okay, but that's just like maybe my recent one, but it's not going to identify as the totality of myself. Ja niin kuin esimerkiksi puhuttiin taikitalaista, niin Kosia on tähtisivu sieltä päin ilmeisesti, mutta entäs sitä ennen, että voi olla hyvin muitakin vaikutteita. Because the soul always jumps. You jump from one civilization to another all the time. Koska siellä hyppää niin kuin eri kokemuksista ja paikoista toiseen. Urmas like to actually experience life as Pleiadians, and Pleiadians like to be Urmas. So the characteristics they share. Joo, ja tässä puhuttiin siitä, että tosiaan urmalaiset saattaa tähtisillä ja Pleiadeilla ja päinvastoin. Now I have to go on because we have no time. I have some negative races that I want to cover. Okay, let's go into reptilians very fast. Joo, eli nyt päästään itse asiaan, eli negatiivisia rotuja, että aloitetaan listoista. Reptilians is also a very complex subject in itself. Ja myöskin kyllä aika monimutkainen juttu. But they consider Earth as theirs, because they are even more ancient here than Illyrians on Earth. Joo, he pitää itse niin kuin oikeina ihmiskunnan esiin siitä, koska he on täällä pitempään. And there are also different species within them. Like there is a working species, militarized species, and the royalty reptilians. Working, military, royal. Joo, ja siellä tosiaan liskojen keskuudessa on myöskin tämmöisiä jakoja, eli siellä on sotilaita ja on sitten työläisiä ja sitten on tämä hallintoporukka. And they are divided into many castes. Ja siellä on erilainen kastijako. And that political structure actually also influences ours. Ja heidän poliittinen systeemi on itse asiassa vaikuttanut paljon maapallon hierarkiaan. Some of these higher castes actually exploit the lower castes within the reptilians. Eli korkeammat kastit liskoillakin käyttää hyväkseen näitä alempia kasteja. Most of them live underground. They don't come to the surface. On Earth. Most of them live underground Ja here on. on planet Earth. Joo. Yeah. Eli useimmat näistä liskoroduista, mitä täällä maapallolla on, niin ne elää maan alla. In those domes, deep underground military bases. Maalaisissa sotilaallisissa luolastoissa. And they share those facilities with many human military. Ja itse asiassa he myöskin jakavat näitä maalaisia sotilastukikohtia ihmisten kanssa. They make treaties with the human military and governments. Koska on olemassa sopimuksia näiden maapallon hallitusten kanssa. And they see what's happening on the surface as a farm. We are like just a farm to them. They exploit them. They like to exploit us. Joo, ne tosiaan katsoo niin kuin jotain peltotilkkua tätä maan päällä olevaa asutusta. And that also leaks into the human politics. Ja näillä on vaikutusta maapallon politiikkaan. And they live underground in many, even cities. Ja ne elävät maan alla myöskin niin kuin maan päällisten kaupunkien alla. Because Earth is not hollow. Maapallo sinänsä ei ole ontto. Earth is like a Gruyere cheese with a lot of cavities. Joo, maapallo on niin kuin reikäjuusto, että siellä on monennäköisiä tunneleita. And they like to live there. Ja nämä liskot tykkää asua siellä. They are very carnivorous. Ja ehdottomasti lihansyöjiä. And they like to eat humans as well. Tykkäävät ihmisistä väärällä tavalla. That was funny? How did you make that funny? They like humans in the wrong way. Okay. That's a good thing that you put the humorous spin on that. Okay, but they prefer to manipulate humans actually by mind control. That's their main method. Ja pääasiallinen tapa hallita ihmisiä mielen hallinnan avulla. So they operate with their earth cabal, manipulating reality, distorting. Ja tosiaan nämä on yhteistyössä tämän maapallon kabal, eli salaliiton kanssa hallitsemaan ihmisiä. And they are also very active in the lower astral. Ja tosiaan matalimmalla astronitasoilla ovat myöskin hyvin aktiivisia. And by that I mean they like to use empty humans, organic portals, manipulate through them
That's another topic. They use organic portals. Portholes. Organic portals. FT. Portals, joo. Eli tosiaan nämä käyttää ihan niin kuin fyysisiä hahmoja portaaleina itselleen. Because that's another topic, okay? There are many humans that are not, they don't have a soul. It's called organic portal. Joo, eli on olemassa ihmisiä, joilla itse asiassa ei ole sielua, vaan näitä käytetään niin kuin välineenä. Liskot voi käyttää näitä välineenä. So those reptilians, if they have a specific frequency match and genetic marker, they like to then operate through that organic portal. If they have a frequency match and genetic marker. Joo, ja tosiaan, että jos tämän ihmisruumiin värähtely ja geneettiset markkerit täsmää tämän liskon kanssa, niin ne voi tosiaan operoida tämän ruumiin kautta, tämän kehon kautta. And that's why these ruling class reptilians like to use ruling class humans. Ja tällä tavalla myöskin niin korkeamman hallintotason nämä liskot pystyy käyttämään hallintotason ihmiskehoja omiin tarkoituksiin. And they work through them. Joo, tekevät töitä tosiaan tämmöisen ihmiskehon kautta. So it's like you could have a reptilian sitting somewhere in the astral, but working through a human on Earth. Ja tämä toimii ainakin siten, että nataalimalastojen tasolla nämä liskot toimii tämän ihmisen fyysisen ruumiin kautta. That's why it is said that many royals on Earth are reptilians. Ja siksikin on sanottu, että monet tällaiset kuninkaalliset royalty-hahmot itse asiassa ovat lisko-rotua. But that's a very complicated subject in itself. Tämä on aika monimutkainen juttu. Okay, now we have grace. Let's go to the next species. Grace, which is also super common, right? Ja nyt puhutaan harmaista, oikein yleinen rotu kanssa. There are around 165 species of grace. 165. 65. 165. Joo, 165 rotua harmaita. Catalogued by the Galactic Federation. Tämä on se, mikä Galaktinen federaatio on luokitellut harmaita. Many of them come from Orion. Monet tulee Orionista. There is a debate if it says positive or regressive, but let's say it's mostly regressive. Ja tosiaan on pikkusen epäselvyyttä, onko nämä positiivisia vai negatiivisia, mutta ilmeisesti enemmän negatiivista rotua. And others are Zeta Reticuli, which is more positive. Ja sitten on sieltä retikulin harmaat, jotka ovat enemmän positiivisia tyyppiä. Most of them have botanical DNA. They are basically plants. Eli niiden DNA on monestikin kasvipohjainen. And the gray, in that crash in Roswell 1947, that was one of the Zeta Reticuli, positive grays. Joo, eli Roswell onnettomuudessa 1947 nämä oli Zeta Reticulin harmaita. And they are called gardeners. Niitä kutsutaan niin kuin puutarhureiksi. Which means they like to preserve biology of all beings, on all planets. Joo, ne tykkää niin kuin suojella ja varjella kaikkia They biologiaa. repair the DNA, the biology. Korjaavat DNAta. They like to seed life. Ja siirtävät elämää muihin paikkoihin. So many planets are seeded actually by the grays, by those Zeta Reticuli grays. Ja nämä harmaat on tosiaan niin kuin vienyt elämää moniin planeetoille. So, yes, they sometimes are involved in some abductions. Ne pystyy myöskin abdusoimaan ihmisiä. But if it's done by the gardeners, it's not negative. Mutta If it's done by those gardeners, it's not negative, even though it might feel so. ja jos tosiaan nämä puutarhurit harmaat abdusoi ihmisiä, niin se ei ole mitään ikäviä tarkoitus sen takia. Because many times they are hired by the other extraterrestrial races to perform a specific task on their starseed. Joo, ja tosiaan yksi tapa, minkä vuoksi näitä tehdään, on se, että saattaa olla joku toinen eteen tuo pistänyt tekemään semmoisen työn, että ne abdusoi ihmisen, joka on tähtisielu siitä alkuperäistä levystä. But now the real bad ones are reptilian-based grey. And they are called tall greys. Maitre. Joo, mutta vittumasimmat tyypit harmaista on niitä pitkiä harmaita. Okay, and it is said that they are an engineered race by the Draco reptilians. It is said that they are engineered by Draco reptilians as a secondary race. Joo. Sanotaan, että nämä pitkät harmaat on tosiaan niin kuin näiden alfa-drakojen
tekemä rotu. And now we have these guys. Now these are very bad. Ja sitten tulee oikein tosi paha rotu. Well, actually, again, there's a debate. Because in the Galactic Federation, it is said that they used to be bad and now they are good. In the Galactic Federation, it says that they used to be bad, but now they are positive. Ahaa. Joo, ehkä tosiaan niin kuin naamasta näkyy, että tulee niin, että on ollut tosi paha rotu, mutta nyt on kyllä paljon kivempiä. Because you cannot trust, okay, the Galactic Federation, what's coming from their regulars. Translate it. You cannot trust the Galactic Federation, exactly. Joo, Galaktinen federaatio sanoo tämän ja Galaktiseen federaatioon ei tarvitse uskoa. Just another government. They are just another government. They are just another government. The Galactic Federation. Niin, joo. Eli Galaktinen federaatio on vain yksi hallitus ja siihen ei tarvitse välttämättä luottaa. Because the Galactic Federation says they are positive because these guys are very active members of the Galactic Federation. So it's a self-propaganda. Joo, ehkä tosiaan ehkäpä Galaktinen federaatio käyttää tämmöistä propagandaa, että nämä on hyviä ihan sen takia, koska juuri nämä on tärkeä osa Galaktista federaatiota. They are very tall. Tosi pitkiä. And they are also called big-nosed greys. So you see the nose is that it's not really a nose. Joo, näitä sanotaan isonenä harmaiksi, koska tosiaan se, mikä näyttää nenältä, on iso. They have no vocal cords. They are just telepathic. Täysin telepaattisia, ei äänihuulia. They are supposed to be ethical. Kuulemma eettisiä, But that's questionable. mutta ehkä ei. They have really no emotions. Ne on täysin tunneköyhiä. And the problem for Earth that they are very actively representative. They are representative of the Galactic Federation, very near Earth. Ja ongelma on se, että nämä kuuluu Galaktiseen federaatioon ja tosiaan toimivat hyvin tiiviisti maan yhteydessä. Very strong influence on Earth affairs. Ja voimakas vaikutus maapallon asioihin. I'm going to take that picture out of the way because it's a negative vibe, so I will put something else. Okay, go back to this one. Okay, so yeah, there's a lot of conflict here. I didn't say what they were called actually. They are called Etortans. The ugly ones, they are called Etortans. Eli atortialaiset ruma rotu. And now the Tagetan Pleiades don't know exactly what's the deal is because Tagetans are not allowed in some of these deeper Galactic Federation meetings. Ja tosiaan taikitalaiset eivät välttämättä oikein tiedä näin justiin tästä käynnistä, koska kaikki meetingit ei taikitalaisilla ole asiaa. But they are definitely suspecting that those Etortans have too much negative influence here on Earth. Something shady is going on with those greys. Ja tosiaan pleiadilainen näkökulma on, että nämä atortialaisilla on jotain, ei ole puhtaat jalat pussissa, joten jotain ikävää tekemistä maapallon kanssa. Okay. 2020. Perfect. Okay, I actually, how many? 10. Okay, so I actually have, yeah, I'm almost done with what I wanted to say. And there are all kinds of other interesting races. I'll tell you about the interesting race called shadow people. Ja tosiaan tällainen mielenkiintoinen rotu varjo-olennot. This is a very interesting race that you would even think they are some kind of ghosts or astral beings. Joo, me niin kuin voidaan kuvitella, että ne on joku sortisia aaveita. But actually, the Galactic Federation has them classified as the extraterrestrial race, as a race. Mutta kyseessä on ekstraterrestriaalinen ET-rotu, joka Galaktinen federaatio tunnistaa. They are called a shadow people because all you would see is like a dark human-like shadow. Ja kutsutaan varjo-olennoiksi ihan sen takia, että siltä ne näyttää ihmisen silmiin. And the shape is very similar to humans, Hahmo sinänsä on ihmisen kaltainen, but they are in a slightly lower vibratory state. mutta ne on alemmalla värähtelytasolla. They are like 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral, 1/4 in the physical. 3/4 in the astral, 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical. 3/4 in the astral and 1/4 in the physical.
Eli 3/4 niiden olemuksista on astraalitasolla ja vain 1/4 on fyysinen. That's why you could like perceive them and think it's a ghost, but actually it's a shadow person. Ja sen takia se näyttää varjomaiselta olennolta ihmisen silmiin. And very biological. Even though they are 3/4 in the astral, like I said, but they are still biological. Mutta siitä huolimatta ne ovat biologisia olentoja. They also have ships, Niillä on aluksia and they are interstellar. ja ne ymmärtää tähtiölämisen matkailun. But their ships are very chaotic in shape, as it was described. Mutta ne alukset on hyvin kaoottisen näköisiä. And they are classified as low danger race. Mutta tosiaan ne tietää erityisen vaarallisena rotuna. The low danger because they like to bother less advanced civilizations. Ja tosiaan, että niiden vapaa ja huija on härnätä näitä alempia sivilisaatioita. They cannot bother more advanced races technologically because they will be detected. They don't go bothering other races that are technologically advanced because they would be detected. Joo, just. Ja tosiaan, että nämä kehittyneempien rotuja eivät sitten ala härnäämään, koska nämä kehittyneemmät rotut havaitsee nämä paremmin. So that is also a very interesting race. All of this also is talked about in my videos and the channel. Ja tosiaan näistäkin löytyy enemmän informaatiota netistä. There's also a very curious race called Sassani. Sitten Sassani-rotu, That's a positive race. positiivisia. So again, let's go back to the positive race. Sassani is a very small childlike race. Pikkusia lapsenomaisia. They're not childlike, they just look like children because they are so small. Itse asiassa ei kuitenkaan lapsenomaisia, mutta näyttää siltä. And they are very, very, very involved with Earth as well. I'm not sure if they are, I don't think they are Galactic Federation. Joo, meillä on myöskin paljon tekemistä maapallon kanssa. There's also another race called Caristus, people from Jupiter. Sitten on Karistusrotu Jupiterista. Very, very esoteric race. Esoteric. Joo, esoteerinen, eli maksimaali henkinen rotu. And very involved, but they like to act behind the scenes. Mutta tykkäävät tehdä töitä vähän niin kuin salassa. Because most races are acting behind the scenes. Ja itse asiassa kyllä useimmat rodut ei halua olla suoraan esillä. And Caristus have a very enigmatic history. I don't know much about them, but they also claim actually that the Earth is theirs. Joo, näiden historia on monimutkainen, mutta nämä myöskin tämä Karistusrotu väittää, että maapallo on heidän niin kuin omaisuutta. But they are supposedly friends with the Taigetans, and they are on the same, supposedly, side. They are supposedly on the same side with Taigetan beings. Mutta tosiaan nämä on ilmeisesti positiivisia hahmoja, ja he ovat ystävällisessä suhteessa taiketalaisten kanssa. I say supposedly because sometimes their methods differ, so there are some conflicts. Mutta heidän toimintatyylit on erilaisia, joskus on konflikteja. And many other races, of which I didn't mention because I don't have time, like insectoids, mantis. Ja sitten on muitakin rotuja, ja nämä hyönteisrodut ja mantis, niin ei tässä nyt niistä kerkiä mainittamaan. Canine races, also in the ancient Egyptian depiction you can see the beings with the canine head. Ja koirarodut, josta myöskin niin esimerkkiä löytyy Egyptin historiasta. And they were very involved with also with the astral work and helping people cross over when they are dying. Ja jos ymmärsin oikein, niin näyttää koirarodut myöskin niin kuin monesti on astraalitasolla aktiivisia ja auttavat ihmisiä siirtymään niin kuin kuoleman jälkeen oikeuden tasolle. But supposedly they are not longer around. I don't know much about them. Mutta ehkäpä niitä ei ole enää maisemissa. So that's more or less what I had prepared. Well, exactly on time. Okay, question and